käsivedossa on kolme vaihetta. Ensimmäinen vaihe, joka on niin sanottu vedon aloitus, jossa kädet liikkuu vain sivuille suorana, niin sanotusti Y-kirjaimeen. Ja suunnilleen sille leveydelle, mistä tekisitte voimakkaimmillaan leuvan vetoja. Sitten on vihottu voimavaihe, jossa kyynärpäät pysähtyy ja kauhastaan taakse ja sisäänpäin. Ja sen jälkeen palautusvaihe, jossa kädet liikkuu takaisin sinne liukuasentoon. Eli meillä on liukuasento, vedon aloitus Y:hyn, sen jälkeen voimavaihe, jossa kauhastaan taakse ja sisään ja palautus takaisin liukuasentoon.